Seuraavaksi kulttuuripläjäys, eli runo, jota et ole koskaan halunnut kuulla. Venska, Hanski ja Simo. Elikkä nyt on valon aika laittaa pois. Hyvät kansalaiset, 3 kauvoita ratsastaa hevosillaan kaupungista pois. Joo, se on kauheita, kun ne lähtee pois kaupungista, eikä sinne jää mitään ja on pimeä ja tuulee. Mutta kai sinne kaupunkiin nyt jää ihmisiä, eihän se nyt niin pieni kaupunki voi olla, että sieltä kun 3 lähtee pois, niin ei ketään jää paikalle. No mä luulin. 2 miehistä hymyilee, mutta 3:lla on kyynel silmässä. Se on toi. Se on tämä herra tässä keskellä. Hän ei ole nimittäin oikea kauboi, niin ystävänsä hälle sanoi. Se on Simo. Niin tämän kaverin nimi tässä on Simo. Hän ei ole oikea kauboi, jos naista ei hän saa mielestä. Se ei saa ikinä pois naista mielestä. Se on ihan omituinen. Se vaihtelee sitä, eikä ne devosi ollenkaan. Nyt Enska, pysytään vähän aikaa vielä tässä runon maailmassa. 3 kauboita ratsastaa suuren tien risteykseen 1000 ja 100. Ja se on kansalaiset jovittava näin. Jos 100, niin ei ajeta ajoneuvoilla 100. Voi lähteä peräsivuliirtoon ja silloin tulee ongelmia. Nää on nyt näitä kauboijuttuja. Ei mennä nyt sinne liikenteen puolelle, vaan pysytään tässä vielä näissä hevosurheiluasioissa. No, kyllä se sopii. 2 lähtee eteenpäin, mutta 3 miehistä kääntyy takaisin. Mm-hmm. Toi. Mistä sä sitten tiedät, että se on juuri hän? Jos me lasketaan täältä, että tässä on ensimmäinen, tässä on toinen ja siellä on 3, niin sä oot Enska se, joka kääntyy takaisin. Joo, mutta jos sun edellä olisi 1 vielä. No niin, mennään nyt eteenpäin. Hän ei ole oikea kauboi, niin ystävänsä hälle sanoi. Hän ei ole oikea kauboi, mutta niin paljon häntä rakastaa, hän ei ole oikea kauboi, nainen, joka häntä odottaa. Joo, kyllä sitä odotetaan, vaikka se onkin tollanen. Siis kuka? Toi. Minkälainen? No sillä on paksut lasit. Totta kai sillä on paksut lasit, kun sillä on huono näkö. Mm. Niin mä en näe ilman näitä oikein mitään. Se on hyvä pitää silloin laseja, jos ei näe. Sitten näkee, kun on lasit. Enska, odotapas vähäsen. Hyvät kansalaiset, me haluamme todistaa teille, että jokaisella suomalaisella on ainakin 1 tai 2 ystävää. Mm. Simo, me halutaan antaa sinulle tämän laulun sanan. Todisteeksi siitä, että sulla on ainakin 2 ystävää. Sä voit lukea niitä sanoja sit aina. Niin. Kiitos. Näitä sanoja mä oon aina halunnut. Joo. Hyvät kansalaiset, näin me huomaamme, että ystäväänsä auttaen aina ihmiset selviävät tilanteesta kuin tilanteesta. Pitää aina muistaa se, että kun Suomesta lähti tuberkuloosi, tilalle tuli kate. Joo, ja posket turpos ja tuli kuumetta ja hikoili, se oli kauheeta. Enska, me ollaan puhuttu tästä joskus aikaisemmin, että se on sikotauti. Saaks mä toivoa? Ole hyvä. Voista sanoa tähän loppuun, että oli miten oli, mutta näin on. Totta kai. Elikkä hyvät kansalaiset. Miten vaan onkin, mutta niin on. No, minnes me sit ratsastetaan? Mennään pois. Eli hän ei oo oikee kauboi, jos naista ei voi saada mielestä. Joo, ei Simo saa. Mitä ei Simo saa? Naista. Mun hevosella on nälkä. Pidä sä nyt siitä hevosen. No hän näkee vähän huonosti, mutta älä sä Enska siitä nyt välitä. Ei, ja ne oli ihan sian näköisiä. Älä nyt taas mene siihen sikaureen. Silloin lasit. Siis naisella vai? Ei kun tullu. No. Oli miten oli, mutta näin.